Silloin niitä alkaa löytyä niitä lakipiikkejä. Silloin niitä alkaa löytyä niitä smaragdeja. Ja siis smaragdeillahan pystyy nyt tekemään kauppaa noiden kyläläisten kanssa, mutta et siis ne on aika sanotaanko, niin kuin Mojangilla sanottiin itseni, halpoi paskiaisi, jos sanotaan nyt näin. Koska ne vaihtaa just niinku, oliko se 3 smaragdi vaikka 10 tähän wheatiin. Jaa. Nytpäs mie tutkin tätä hetken aikaa. No niin, katsellaanpas vähän tänne ympärille. Jos täältä jo löytyisi niinku milläs tasolla me on? 16. Eli tästä kaikkialta tän alta pystyy löytyy timantteja. Siellä on herra Skeletoni, mie en kauheasti tykkää sinusta. Tapan sinut, tietsiä. Mitä nyt? Noin. Mitäs muuta täällä kaivoksella vielä annettamaan kuin emeralde? Mennäs tonne puolelle. Joo. No siinä on kyllä kultaa, et sen vois ottaa. Me kyllä tiedä mihin me sitäkin tarvit, mut voihan sitä aina tarvii johonkin. 7 kultapalaa. No emme kuulan sinut, zombi. Turha se yrittää olla hiljaisen. Älä sniikkaile mun selkää. Tuolla on lisää kultaa. Käväs nyt hakees vaikka nekin. Mutta kun me en halua mitään kultaa, me haluun timanttia. Kunhan meillä on timanttia, niin asiat alkaa rullaamaan. Koeta vaan tulla, et sieltä nyt pääse. Timanttia. Paljon, paljon timanttia! Anteeksi, toi oli vähän kova. Paljon, paljon timanttia. Tulkaa kaikki timantit minulle vaan. Paljon lisää timanttia. Antakaa lisää timanttia. Antakaa lisää timanttia. Dun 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 dun. Antakaa lisää timanttia. Dun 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 dun. Missä on mun timantit? Missä on mun... En mie viitti ottaa noit vielä tosta. Koska sitten ne varmaankin putoaa laavaa. Tää tarvii pelata fiksusti. Eli toi on noin syvä. Se ei oo hyvä juttu. Lisää! Lisää! Antakaa minulle lisää timanttia! Nyt mulla on jo 2. Tää on paras kaivos ikinä. Suoritin suuri kuormitus. No se nyt ei oo mikään yllätys. Missä on? No eiks me... Oi oi, siellä menee huono uutinen kävelevä suorastaan. Kiva, et räjäytit mulle vähän expaa. Toihan on muuten ihan nerokas. Näkee joku valtavan, vaikka koali suonen. Ja sitten sinne vaan räjäyttää tentin siinä vieressä. Me tarvin vesiämpärin. Onhan mun yksi aironi. Missä mun uuni on? Me taisin jättää sen sinne. Hienoa. Tammipuu. Kiva. Laitetaan tollain tohon. Oikeastaan tehdään nyt vaikka saman... Tai emme kyllä tiedä. Timanttimiekka. No joo. Se on kuitenkin niin käytännöllinen. Tadaa! Mahtavaa. Emeraldeista, eikö smaragdeista, anteeksi. Smaragdeista ei pysty tekemään vielä mitään työkaluja. Toivottavasti pystyy 1.3. Mutta eihän sit kukaan vielä tiedä. Laitetaan sit ton noita. 2 ja sulatetaan vain noitosta samalla.
Käypäs vielä vähän tutkimassa täältä. Silloin. Ah, lisää kultaa. Mitä ihmettä? Ei nää voi olla niin harvinaisia, miksi niitä väitetään. Ei nää vaan voi. Tai sit mie on niin onnekas ihminen, mitä pystyy taas olemaan tänään. Ei nää voi olla noin harvinaisia. Koska jos noin on 25 kertaa harvinaisempaa kuin... Ah, lapitsi. Niin silloin mun pitäis löytää... Mun olisi pitänyt löytää jo 50 timanttia. Otetaan nyt tää lapitsikin tässä. Kaivetaan tähän tällainen pien tukikohta oikeastaan. Tässä on... Lisää timantteja! Tää on varmaan paras mapin siidi ikinä. Te voitte ottaa ton siidin muisti, jos haluatte. Mie voin näyttää sen teille vaikka kohta. Tää tuntuu olevan niin hyvä siidi. Että mikä ei oikeastaan voita tätä. Otetaan nyt vähän tätä kuoliikin tässä samaa. Herran jesta, miten voi olla näin onnekas ihminen. Miten voi olla näin onnekasta? Kohta mulla on jo 20 leveliä. Mitä ihmettä? Siis kuoli kun hakkaa, leveleithän vaan sataa. Tästä tulee ehkä vähän jopa liikaa expaa tästä kuolin hakkauksesta. Koska tässä pre-releaseissa on tää maxi enchantmentti on 30. Joten mie melkein saan sen jo kohti. Mie en oo edes tappanut kuin pari monsteria. Et, nyt mä en tiedä, onks tää nyt hyvä vai huono juttu oikeastaan. Mut nää emeraldit ja timantit kyllä nyt minun hämmästyttää. Onks näistä... Onks timanteista ja emeraldeista tullut liian yleisiä nyt jo? Eikö se nyt täällä? Tossa hyvä. Onks niistä tullut jo liian yleisiä? Koska niin saattaa hyvinkin olla. Sitä emme tarvikkaa kuin yhden. Käydäänpäs hakemassa hieman vettä. Tuolta taitaa jostain saada vettä. Tai no niin, saa täältäkin. Kuolkaapas nyt zombit, mä haluan mun timantit. Noni. Tehdään hieman siltoja tähän meillä. Missä se nyt oikein olikaan? Uhuhu! Mene pois, hus. Missä on minun timanttini? Nyt mie taisin hukata ne jo. Oliks sen täällä päin? Tuolla, hyvä. Hoijaa! Sehän oli pehmeä laskeutuminen, mitä ihmettä. Puto laavaa. Noin. Mutta nyt kuten me tiedän, niin täällä alla on aina lisää laavaa. Joten nyt mun tarvii ympäröidä tää tälleen hienosti vedellä. Nyt tää varmaan jo tajutte, mitä me meinaan. Mut me haluun todellakin kaksi timanttia. Kuka olisi niin ihmeellinen ihminen, että jättää kaksi timanttia, koska ne on vaan laavan ympäröimään? Ota se, hyvä. Sinne, hyvä. Nyt vaan mennään pois nopeasti. Raudat. Ja häivytään. Mennäänpä nyt sinne meidän tukikohtaan. Eli tähän. Täältä me kaivan näitä jo vähän. Näitä edes tosta vähän koblea siihen. En mun tarvi enää mennä sinne kuitenkaan.
Tehäs nyt sit vielä yksi tällainen. Kun me jaksa ottaa niitä vaan mukaan sieltä. Joo. Tehäs nyt vaikka timanttihakku. Mulla on kuitenkin niin paljon timantteja tällä hetkellä. Hahaa. Varmaan kannattaisi, no ei mulla puuta siihen, no niin. No niin, no ei mulla puuta siihen, no niin just. Otetaas vaikka toi tosta. Jaa. Ah, kulta on hyvä. Otetaan tästä vähän resursseja nyt tässä samalla. Siis miten voi olla ihminen näin onnekas? Miten voi tulla noin paljon? Siis kaksi emeraldia. Ja 7 timanttia ensimmäisessä jaksossa. No en mä tiedä onko tää enää ensimmäinen. Me on pelannut jo vähän aikaa. Katotaas, ei siellä oikeastaan mitään. Onks tuolla timantti? Ei. Mut sijoit siinä vieressä. Mene pois! Hus! Häivy, hus! Hus! Ah, nyt se kuoli hyvä. No sielläkin herra vielä taas. Hyvä. Kuole. Mene pois. No lähetään sit vaikka kaivamaan tästä. Mie viittis kauheasti jäädä noitten kanssa tonne. Minusta tuntuu, että me kuule vet... Mut katsotaan, onks me oikees ensin. Koska minusta täältä kuuluu vettä. Oliks mun lapio? Mahtavaa, puulapio. On sekin nopeampi kuin mitä. Ui. No, kuulihan me täällä vettä. Täällä on ravine. Kiva. Mut taas kohtaamme herra timantti. Ja teitä onkin näköjään vähän enemmän tällä kertaa. Ho. Nyt ollaan rikkaat. 10, 12, 15, 15 timanttia löytynyt. Kiitos. Mie en mieluiten haluis pudota tohon laavaan, mut sit taas mie halusin kyllä pitää hyvää tuuriakin yllä. Katsotaan, onks täällä lisää resursseja. Periaatteessa mie voisin ottaa nyt vaikka obsidiania tässä samaan oikeastaan, mutta mie en nyt millään haluis kyllä pudota tähän laavaan. Kaivetaan tästä vielä vähän. Otetaan tästä nää raudat tässä samalla. Paljon mun nyt oikein kaikki on? 15 timanttia löytynyt, 2 smaragdia. Rautaa oikein reilust, kultaa, punakiveä, lasuriittia. Mikä puuttuu, ei mikään. Onks täällä mitään? Koska nyt tällä hetkellä minä voin uskoa, että mistä vaan voi löytää mitä vaan. Mitä ihmettä? Siellä sitä on! Minusta tämä ei ensinnä ihmetytä minua. Tämä alkaa mikäminkin hämmästyttää minua tässä vaiheessa. Miten voi löytää näin paljon smaragdeja? Tämä ei ole mikään seedillin mappi, siis ei ole ihan oikeasti. Tämä on random seedillä tehty tämä mappi. Joten minua vähän ihmetyttää, että onko se nyt oikeasti 25 kertaa harvinaisempi kuin timantit? Vai onko sitten jotenkin patchetty? Koska minusta vähän tuntuu niin. Nyt mulla on jo 3. Okei. Okay. Ehkä mun olisi nyt vaan paras olla kaivamatta noit koko ajan. Noit huijujui. Paras olla kaivamatta niitä koko ajan, niin sillä me en löyäkään niitä. Mutta eihän se ole sitten taas huono juttu, että me löydän niitä koko ajan. Kaivetaan taas tähän tällä. Jos mä teen tästä vaikka tää sen kaivoskämpän.
Kaivetaan tähän tällainen ulkonema. No. Tällainen piennetti ulkoma. Timanttihakkuja, 10 timanttia, ja sitten me hakkaan dirttiä puun läpi. Kurja tuuri. Käyväs vielä kattomassa täältä vähän. Ettei täällä olisi mitään. Koska minusta tuntuu, että tällä hetkellä missä vaan voi olla mitä vaan. Maanpinnalla voi olla timanttia. Korkeimmassa kohdassa mappiin voi olla smaragdi. Tällä hetkellä tuntuu siltä oikeastaan. Katsotaas tästä. Ei tyletäkään minun. Laitetaanpas torsi tuohon. Oi. Au. Kultaa. Gravelia. Lapitsia. Otetaan nämä lapiset tästä. Nyt mulla on jo 26. Jos mä otan tuota obsidiaa, niin mä saan enchanttipöydän. Silloin mä voin enchantata 26 jo nyt. Vaikuttava. Mennään vähän tänne. Sitten jos meillä on villake, niin mä voin vaihtaa. Ui. Mä voin vaihtaa noit smart. Mitä mun hiirellä kävi? Siitä taisi loppua paristot. Poistutaanpa päävalikkoa. Okei, tää jakso saa olla tässä, joten sayonara ihmiset.